Kiitos kaikki, mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa vähän lisää näitä Trollface Questin pelejä. Tää on Failman and Stupidella. Mä en tiedä kuka tää Stupidella on, mutta Failman on meille hyvin tuttu. Ainakin niille, jotka on kattonut sen Failman videon mun kanavalta. Eli ekana täällä olisi tämä, tää näyttää aika samalta kuin silloin. Eli Failmanin eka kenttä, no tota... Niin joo, sehän meni tonne ja sit se otti sieltä silleen, tässä, mani, ole hyvä. Eli toisin sanoen, me ryöstettiin pankki ja poliisi vei ton dyydin. No, toivotaan nyt, että tässä sitten kauheasti ei tulisi näitä samoja kenttiä. No, tää on ainakin uusi kenttä, eli tuo vähän sneak thief mieleen, ja me niinku... Okei, toi on vissiin oikein. Eli meidän pitää vaan tää seifi avata, ja mikä voiskaan mennä pieleen. Mä myös sanoin, että älkää sanoko, että tääkin on... Okei. No, se on nytte open. No, entäs nytte? Miten toi on päässyt tonne kassakaappiin niinku silleen, really? Miten? No ihan mitä vaan, siinä on eka kenttä tätä meidän uutta tyyppiä. Ja sitten täällä on taas tää, oh no, Failman. Me otetaan pallo, sulla on pallo, täytä se heliumilla. Ja anna se tytölle, bye bye girl, oli kiva tuntea. Eli tähän asti Failmanin nämä kaksi kenttää on ollut samat. No ei saa, että toisto on aina kivaa, mutta tää on uusi. Okei, okay, me voidaan painaa su... Hei, tota, tupakan tumppeja tai tupakkaa ei saa heittää tommosella paikalla, se voi räjähtää. No, okei, okay, tota, entäs mä painan sitä, okei, okay, mä voin painaa tää tupakkaa. Tai oikeastaan niinku, mä niinku vedän sitä sormella niinku näin. Ja nyt se on niinku vissiin polttanut, se ainakaan ei tapahdu enää mitään. Okei, okay, nyt sä sylkäsit sen, no hyvä, hyvä, hyvä. Ai jasso, meidän piti vaan polttaa se tupakki ja sitten mennä autoon. Okei, okay, okei. Okay. No sitten täällä on taas tämä Failmanin kenttä, missä auto menee ja kuraaton ja sitten Failman. Niin, mitä sä nyt aiot tehdä? Niin joo, sä viime silautit tämän kuraamisen. Voi naisparka. Mutta toi on niin tuttua. Aina kun on loskaa, niin autoilla on joku pakko miele joillakin tyhmillä ajaa niistä kurälätäköistä. Täällä on jotain mystistä nyt. Ei. Täällä on tällainen miekka. No se miekka ei auttanut meitä kyllä yhtään. No täällä on sinko, joka pieras. Pieraseva sinko, okei. Okay. No entäs me painetaan... Okei, me ei painota lohikäärmeen päätä. Entäs sä heilutat sille? Okei, sä et voi heiluttaakaan sille. Okei. Voinko mä niinku heiluttaa tätä jotenkin, tätä niinku mitään täällä niinku... Ah, okei. Tuolla on joku... Bdää, baa, tai joku vastaavais dät. Se oli jotain, minkä haju oli niin kauhea, että edes lohikäärme ei kestänyt sitä. Okei, sun röyhtäisy haisee ilmeisesti aika kauheelle. Täällä sitten on jälleen kerran tämä ihme peli. No. Hakkaa se. Ei noin pelata pelejä, dude. Failman pilaa aina kaiken, mutta mikäs tämä on? Otan toi. Okei, se ei tykännyt tosta. No entäs mä painan... Okei, suokaa ei saa painaa. Okei, no entäs mä laitan valon päälle. Okei, mitään näistä ei saa laittaa päälle, koska hän on hyvin herkkä. No entäs mä laitan peiton sun naamalle, niinku silleen. No entä... Ah, okei, ikkuna. No entä nyt valo? Okei, valoa ei saa laittaa, kun laittaa ikkunan. No entäs nyt? Ja sitten tää kello. Okei, No olisiko sitten tämä? Ja sitten sinä! Eli... Pitää laittaa aamu ja sitten ei saa painaa mitään, niin se on se, ai ihan aamu. No, no se mukava herätä itekseen, mutta no, aika usein pitää herätä kelloon. Sitten täällä on tällainen tulipalokenttä. Failman, siellähän sinä olet. Eli mitenkäs tämä menikään? Sun pitäisi nyt sammuttaa to... Niin tota, sun pitäisi sammuttaa se eikä laittaa öljyä tuleen, mutta no... Tää on aivan sekopoltsi tää jätkä. Mä en edes muistanut, miten hullu tää on. No nyt on hyvä tällainen muistella näitä aikoja, millain tää dyllyyli oli. Okei, okay, täällä on tällainen kenttä. Tässä koetat juosta silleen. Okei, okay, tää juokseminen ei onnistunut, eli... Pitäis mun sitten jotenkin... Mä en tiedä, mitä mun pitää tehdä tässä niinku kirjaimellisesti. Se niinku juoksee pakoon koiraa. Jos mä en tee mitään, ei tapahdu mitään. Tässä painan koiraa. Okei, okay, mä painan koiraa, se hyökkää kimppuun.
stoppia, huutomerkkiä, koirakieltoa. Mä painoin noita... Mä painoin tota U-käännöksen kohtaa ja... Kyllä vaihtui ääni kellossa kirjaimellisesti. Koiraparka, mutta tämähän oli tää... Jälleen kerran Failmani tällä hööhöpä tjumpa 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 tjumpa. Oi raukka. Failman, sä pilasit Halloween-bileet. Come on, dude. Okei. Okay. Tää on aika crazy girl goo. Tota, mitäs me pitää tehdä? Voidaanko me niinku hävitä tässä niinku mitenkään? Sä niinku taivuttelet sitä ja... Miten sä oot joutunut tuon positioniin? Miten... Okei, okay, soita sitä musiikkia. Soita sitä torvea ja musiikkia. Soittakaa sitä, tehkää musiikkia. No entä sinä si... Niin, millä periaatteella toi linssi sen leijonan suuhun? Niinku siis... Miten? Miksi? No, ihan sama. Sit täällä on tämä... Failman. We need you. Ai siellä sä ootkin. Mä olisin, missä sä oot? No niin, kaivas sitä. Sit on se lapio siitä ja muista tätä kentä ulkoa. Sitten tuolla laitetaan se suuhun. Sitten sä laitat sen, miten me saatiin se päälle. Laitat se päälle. Ja padabim, padabim. Siinä on öljykaivos. Tai oikeastaan öljyilmapallon mies, jos niinku oikein tarkkoja ollaan. Seuraavana täällä on, että click differences. Eli eroavaisuudet. No toi Gaga, se haisee. Se on eroavaisuus. No kai se pitää olla tossa. Onko tästä mitään muuta niinku silleen... mä klikkailen tätä. En löydä mitään. Vaikka mä näin klikkailen, mä en löydä mitään eroavaisuutta. Toi vaan vaihtaa puolta koko ajan toi Gaga. Gaga. Vai hetkonen. Älkää sanoko, että tää on niin yksinkertainen, mitä klikata tuota tekstiä. No niinpä tietenkin. Mun piti painaa sitä tekstiä. Ja sitten tää on tää kenttä, missä Failman. Failman, missä olet? Mä tiedän, että sä oot siellä jossain. Siellähän sä oot. Noin, johdot... Oh, dude. Älä koske siihen puhelimeen enää. Ripperino pepperoni, mutta... No, ainakin on patteria. Noinhan se homma toimii, Failman. No sitten täällä olisi tuo tällainen kenttä, että... Meidän pitää antaa sieltä tommonen määrä rahaa. Eli toi, se on niinku 2500. Mut hetkonen. No siis se olisi niinku... Se olisi... 2600. Eihän nää riitä tohon. Häh? Eihän noin niinku millään ilmeellä riitä tohon. Onks tääkin taas semmonen typerä, että kun tossa on kolmonen, niin me laittaa täältä kolmonen. Sitten me laitetaan sieltä 10 ja sitten me laitetaan sieltä 5, niinku silleen... Eli stupidella on tällainen aivopieru, että sun pitää ajatella niinku ei liian silleen niinku laajasti, vaan sun pitää ajatella mahdollisimman epälaajasti, you know. Ja jälleen kerran tämmönen ihana Failman, täällä on ihminen, joka yrittää... Ai niin, otan tää kenttä. Sieltä tulee, tyn, Failman! Tai sitten ei tulkaa, nyt se tuli sieltä! No niin, ja sitten nyt te... Toi elokuvan tuottaja ei oikein tykännyt tästä, mutta... No, eipä Failman sitä tajua. Ja sitten meillä olisi tota... Täällä on pommi. Ai niin, otan stupidella. Mun pitää keksiä jotain aivan muuta stupidella. Okei, mä vaan klikkasin 2x6 ja jotenkin siellä tuli... Chain, joka on vähän niinku Emma Tartsan. Chain ja Tartsan vaihtanut vähän paikkoja. Ei, otan tää, voi ei. Oh no. Ja sit tuolta laatikosta piti ottaa tää moottori, jos me kaadetaan se... Me kaadetaan se puu suoraan sen mummon päälle ja kissa on turvassa, mutta... Ripperino pepperoni, granny. Okei, no tää on mielenkiintoisen näköinen kenttä. Ja täällä on herra haita. Sitten tuossa on tommonen haikielto juttu. Mä painan kaikilla kolmella sormella. Nothing happen, eli mikä tää linnu idää? Okei, tää lintu on aika weird. No voiks painaa sua jotenkin? Aha, mä löysin jotain. Ei tätä venettä voinut jotenkin... Okei, vaikuttaako tää nyt johonkin sitten?
Okei, okay. Musta ei tunnu, että miksi tätä lintua voi painaa? Entäs painaa nyt? Eli haikielto meinaa toisin sanoen sitä, että sä saat haikieloon toimimaan, että sä vaan itse ajat pois sieltä, missä on haikaloja. Okei, okay, stupidella, okei. Okay. Ja sitten tää on tää kenttä, missä toi morsian saa vähän tuta kunniansa. Sieltähän se tulitkin. Checki, checki! Ja sitten jostain kumman syystä tähtää morsianta sillä pullolla. Sinne meni ne häät. Kaikki kärsii. No entäs sinä sitten, okei? Okay. 10, 10, 9. Damn. Onks sitten 10, 10? Sitten mä... Okei. Okay. Tätä ei voi mitenkään liikutella. No voiks mä jotenkin niinku... painaa sua tai silleen niinku... Täällä ei näyttäis olevan mitään interesting, mitä mä nyt klikkailen tätä dyllyyliä täällä. Okei, okay, mitä ne tapahtuu, muuta kun meni väärin. No, mitäs mä klikkailen tässä heti alussa? Noin, heitä se sinne. Sitten mä klikkailen joka ikistä paikkaa täällä. Heitä vielä sekin. Sitten mä pyyhkäilen tätä ruutua ja klikkailen tätä stupidellaa. Oh! Mä en tiedä mitä mä tein, mutta mä... Pyyhkäilin mun sormeen siinä tikan kohdalla ja sotti singon ja pädäviin pädäpyym. No, sai ainakin napa 10 kirjaimellisesti. No sitten meidän seuraava. Ai, tää on tää kenttä, missä mä olin... Mä muistan vieläkin sen vanhan videon, kun mä sieltä... Oi, se kerrankin auttoi oikeesti jotain ihmistä. Silleen, jee, se auttoi, jee. Sitten moni kommenteissa. Ei se auttanut, kalat kuoli. Mä vielä tänä aamunakin mä näin kommentin, missä joku oli laittanut tähän kyseisen kohtaan, että ei se auttanut, että kalat kuoli. Vähän silleen, että jaa, no ne kuoli, mutta kun se tällä kertaa oikeasti auttoi jotain ihmistä ilman, että se ihminen sai kipeää, että 5 kaloista, onhan se sad, mutta se auttoi ihmistä kerrankin ekaa kertaa. Ja sitten täällä on stupidellaa, okei, okay, no mennäänpä tästä yli, tää ei voi olla vaikea mennä tästä... Sä astuit sen lankun päälle, miten sä voit enää horjahtaa siitä alas? No mikä tää kaktus on? No sinne meni se kaktus. Mä tykkään kaktuksista. Miksi sä teit noin? Mä oon tuo... Okei, tää lamppu voi painaa. No niin, stupidella, you can do it! Tadaa! Mä en oikein ymmärtänyt Mikä toi kaktuksen idea oli? Eli jos mä en tiputa kaktusta, mä tipun. Jos mä tiputan kaktuksen, mä en tipu. Okei. Okay. No sitten täällä... Ei, tää kenttä on typerä. I hate it so much! Mä inhoan tätä kenttää niin paljon. No niin, auto. You gonna die. Mä en osu siihen oikeaan kohtaan, mitä on pitää painaa tässä. Tää on niin typerä kenttä. Tähän kenttään pitäisi olla joku semmonen... Oikeesti mä en nytten saa sitä failmania tulemaan. Mun pitää rämpätä tuo tyhmää autoa tässä. Mä en niinku... Miksi se nyt toimii yhtäkkiä? No niin, nyt se tuli sieltä, sitten sieltä tulee toinen auto, sitten tuolta tulee auto, ja sitten tuolta tulee auto, aivan juuri noin. Typerä kenttä, tää on kauhea kenttä. Typerät ankat, miksi te haluatte mennä tien yli? Älkää menkö tien yli, typerät ankat. Sitten täällä olisi taas typidellaan. No mikä sieltä? Tuleeko sieltä? Oi, sieltä tulee samara. Oi ei, hyi, todettiin älytöntä toi kurkkuääni ja sitten se kiiväksi. Oikeastaan Kauna ja Samaran sekoitus, koska Kauna päästää ääntä. Samara... tai jotain vastaavaa, mutta... Mitäs me voidaan tehdä täällä? Voidaanko me ottaa irti noista Okei, sieltä tulee taas Samara. Mitä? Okei, me nostettiin vaan jalat. Me nostettiin jalat ylös ja Samara meni sen jalkojen alta. Ei ne hiukset nyt noin paljon osua sokaa se girl. Ei, tää on typerä kenttä. Oh. Saisis mä failmanin tänne nyt jotenkin niinku silleen faili. Okei, eli se oli toi nappi ja sieltä tulee meidän failman, joka sotkee kaiken silleen error. No hip hip hurray, olet niin mahtava. Mikäs tämä? Täällä on kauneuskilpailu, okei. Okay. Eli voidaan tehdä tästä niin kaunis kuin olla ja voi. Tää on varmaan... Tai mä tiedän, tää on nätein. Okei. Okay. Eli jos tää on kauneuskilpailu, niin tietenkin vihollisten pitää olla rumia, joten...
Badabim, badabim. Stupidella on kaunein. Kaikilla muilla on finne ja sun muuta ällötyksiä ja... Oi ei, täällä on tää kenttä. Älä mene sinne. Tää on jotenkin kauhean näköistä, kun se menee aina pikkuhiljaa se... Vaikuta söpöä ja sit se keinuttaa niitä vähän ja... Vähän vielä ja... Pum! Okei, menkää pois, kyyhkyset, lentäkää! Okei, täällä on Stupidella jälleen kerran ja... Mä painoin äsken sitä niinku tältä alueelta. Ja se mies rupesi näkemään koiran kakkaa sen tissien kohdalla. What? Miksi? Joo! Mä en ymmärrä tätä Stupidellaa, se on vähän outoista. Täällä on taas tämä kenttä, tää mies odottaa tuolla ja... Mun pitäisi jotenkin saada tää Failman jälleen kerran kutsuttu. Hetkonen. Mä tajusin äsken jutun. Kattokaa tota Fashion. Siellä F. Sehän on Failmanin merkki. No, sit sä meet sinne ja... Hello! Failman raukka, kun se yritti vaan... Se yritti vaan auttaa tätä miestä, kun se luuli, että se on yksinäinen. Oi joku, ja sit täällä on... Ahaa! Hei, täällä on... Löydä 10 naaman. Tuolla 1, 2, 3... 2 puuttuu vielä. Missä on... Aiku jaa! Of course on tuo. Ja sitten viimeinen... Viimeinen on itse Stupidella. Of course! Aini, otan tää kenttä, missä Failman, pistäpä se rikki ja sitten mies, ei sulla ole mikään kiire siihen bussiin, kun se bussi ei edes liiku. Se on oikein sad. No, sillä ei ollut kiire enää. Ja sit täällä on tällainen swimmaa, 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 osaatko sä uida, swimmaa, swimmaa. Tää oli tosi outo, mutta okei. Okei, sitä piti vaan rämpätä. Sit täällä on taas tällainen, että Failman pelastaa päivän ja... rökittää nämä hakkaat. Sitten se ihmettelee, että mikä sua vaivaa ja potku persuksille. Vähän sille, että come on, ryhdistäydy man. No sitten täällä, okei. Täällä on nyt jonkin sortin hyppäämistä. Entäs me hypätään? Te niin kuin näette itsekin, että mä pidin koko ajan kättä näin. Mulla on tää toinen näin ja toinen on näin. Onks ton kentän muka, kuuluuko sen muka olla noin, että... Mä painan hyppäämistä ja se onnistuu heti. Okei, no se oli outo kenttä. No mitenkäs, niin joo, tääkin on taas tällä, että Failman tulee sieltä ja muuta se auto. Sehän teki tästä vähän semmosen, tulee mieleen vähän Mad Max. Mutta hei, sun autos on nyt valmis. Noni, go, you can do it. Sä voit pyöräillä hakemaan bensaa. Ainakin liikkui se romu. Ja sitten täällä olis, mikäs tämä, täällä joku... Eilenit nappasivat Stupidellan. Okei. No täällä on Sinko. Au. No toi ei ehkä ollut hyvä idea. No tota... Mä voin liikutella täällä asioita. Ah, siellä. Noni. What? Are you okay? Ei nähtävästi ole kovin okei. No sitten täällä... Ei, tää on tää kenttä. Mitä... Okei, mitä tässä piti tehdä? Se huutaa siellä kuin viimeistä päivää. Auringon pimennys on hänelle liikaa, mutta mä en muista, mitä piti tehdä tässä kentässä. Okei, no ei ainakaan noin. Okei, tuolla oli jotain. No, nähtävästi mennään rakettiin ja raketilla me ampaistaan aurinkoon. Mitä sä meit tekemään sinne aurinkoon? Se mua kiinnostaa tässä eniten. Ja sitten seuraava... me ollaan nyt kuussa, okei. Start not working. Me voidaan näitä säätää, näitä nappeja täällä. Okei, no sitten lähetän liikkeelle. Okei, se raketti. No entäs mun painan näet, mä en painelle mitään nappeja, niin auttaisiko se tätä? Okei, se ei auta tätä. No mitäs sitten tota... Ai, mä painoin vahingossa. Mä misklikkasin yhtä rakettia ja se lähti sitten sillä lentoon. Okei. Ja siellä on taas meidän ihana Samara. Ja sori, mä en aio reittata tätä, mutta tää oli ihan jees. Harmi, että noi Failmanin kentät oli identtiset, mitkä mä oon pelannut. Mutta no, kertaus virkistä ja silleen, koska kaikki te ette ole välttämättä nähnyt sitä videota. Joten, no, nyt te näette sen kokoonpanona Stupidellan kanssa. Mä tykkäsin tästä itse asiassa. Toi Stupidella, se on mulle uusi hahmo ja varmaan aika monelle muullekin. Mä en oo ikinä edes nähnyt sitä missään, joten...
Se on oikeastaan tosi uusi. Mutta tästä kuitenkin tykkäsitte, muistakaa painaa sitä matematiinapalaa istutuskanavalla. Muistakaa painaa tilausnappulaa, klikata niin merkkiin. Se on 1400 plus pelivideota. Ja tältä erää se olisi moikkaa!